Olis yksi kysymys. Haloo? Nyt sinä pidät turpas kiinni. Minkä takia? Ei sitä tarvitse sen enempää selitellä. No kyllä tämä tuli nyt jo selväksi. Reitti selvä. Miksi mä ylipäätään tänne tulinkaan? Tajutko sä, miten säälittävältä sä kuulostat? Ehkäpä. Mun on pakko myöntää, että sun kaverina mä oon vähän huolissani susta. Siis sä näytät tosi kalpealta. Uni ei tule, jos on selvittämättömiä asioita. Hei, älä nyt käsitä väärin. Mutta minäkin todella toivon, että se on vaan flunssaa. Mitä helkkaria? Turpa kiinni. Älä vaan sano. Älä tee mitään typerää, ettei käy huonosti. Enpä oo tullut ajatelleeksi. Meikäläisen täytyy lähteä avaamaan kauppa. Pitkästä aikaa. Mä vaan jotenkin en huomannut ajan kulua. Koita nyt rauhoittua! Jos sä yrität jotain typerää, kuten esimerkiksi karata tai hälyttää apua, niin mä en satuta sua. No onpas sulla tosi kannustava ase. Ai niinkö? Ota tää. Ja kun kuvittelin, että susta olisi oikein kivakin tavata omaa rakasta veljes pitkästä aikaa. No. Meinaan, että jos seura kelpaisi, niin... Tulee taatusti parempi mieli. Sä olet ihan yhtä hullu kuin ennenkin. Eiköhän katota. Mihin sä pyrit tällä kaikella? Hemmetin Roope Ankka.